Terve vaan! Se on Kivenlahti Rock, päivä 2. Mennään tsekkaan sen Robin lavalla. Nyt lähdetään. Ja nyt mä haluun, et kaikki hyppii! Ihan sama mitä lauon, en tee mitään vitun levyä, vaan sanoilla mustan aukon, joko haukun tai haukon. Hei, Ispo tässä. Ja soitetaan heti ensimmäinen biisi, joka kertoo siitä, minkälaista on ajaa Suomessa autoa. Jos olet ajanut autoa, niin se on perheestä. Nimittäin on aina kaikkia semmosia esteitä siellä tiellä, niin tämä kertoo siitä. Terve vaan! Tänään meillä vieraana Jeijo ja Nupi. Unsvati! No niin, orat. Hei, kiitos teille haastiksesta. Tää oli upeeta. Kiitoksia. Sormellaan kesäkeikon. Rakataan. Yes. Let's do this. Pow! Topia restä! Pilatte tää genre! Mielis kuten reilukerran, mitä asiat oli ees. Psykoosi, läskäräppiä, teko, taide, taidia! Moni ei keksi levylle enää yhtä hauskaa lainia! Orat, onks se valmis? Kerro vaan millä. Onks te valmiita? Joo. Okei. Okay. Noniin. Terve vaan, tänään haastattelussa Blockbuster. Täh! Noniin, huippuhamma on vielä tietoa. Käykää keikoilla. Noniin, käykää keikoilla. Se oli Blockbuster. Hei, tää on Kivenlahti Rock. Hyvä meininki, jatketaan tästä. Yes. Juu. Okei, okay. Painoitko sä rekkiä? Juu. Okei. Okay. Mä tota kopsautan nää, niin... Hienosti kopsautettu. Saadaan ehkä tsäkellä synkattua. No minä vaan. Okei, oot valmiina. Joo. No niin, helmeen sit mennään. Terve vaan, tänään haastattelussa Shira's Lane! Täh! Nääääääää! Alright, huippu. Se oli Shira's Lane. Kattellaan seuraavissa haastiksissa. Joo. Te olette ready. No ollaan vielä. Alright, sit mennään. Ootin on Tomi meneekin. Tämä pippulaa okay. No niin. Terve vaan! Tänään haastattelussa Beats and Styles. Täh! Joo, täällä ollaan. Alright, hei, Beats and Styles kivalattelua. Tsekataan. Ai vitsi, siellä on Beats and Styles lavalla, viimeisiä viedään. Ja tota, jos ei mitään muuta jäänyt tästä festarista käteen, niin ainakin näitä. Nimittäin näitä oli ihan hemmetin monta mun taskussa, kun koko ajan joku tuli jostain sidelineista ja tunki taskut täyteen. Mutta ei se mitään turvallisuus ennen kaikkea. Mä sanoisin, että kakkospäivä eli lauantain paras keikka oli ehkä Robi. Uskokaa tai jälkää, nimittäin niillä oli aika hemmetin pro-meininki. Ja meillä oli oikeastaan jopa vähän vaikee tehdä näitä meidän haastiksia täällä, kun Robin fanit oli niin innokkaasti luikerteli tuolla backstagein puolelle, että mekään ei meinattu päästä, mutta ei se mitään. Sitten kun Robbarin bussi lähti menee, niin homma helpottu huomattavasti. Ja toi oikeastaan Blockbuster oli kansakokuva. Mä diggasin niistä ihan hemmetisti.
Mutta ei siinä mitään, oikeastaan kaikki bändit mitä haastateltiin on tosi ees ollut tänään. Ja muutenkin mä sanoisin, että ehkä vahvempi päivä tänään kuin eilen. Eilen on ehkä vähän semmonen random meininki. Kyllä tänäänkin paikotellen, mutta vähän vähemmän kuin eilen. Mutta ei se mitään, hei, tsekataan mihin muille festareille päädytään vielä tänä kesänä, jos päädytään ollenkaan. Se jää nähtäväksi. Katsotaan ensi kerralla.